Keskuspuistoseikkailut jatkuu. Hannan kanssa oli hauska jutella. Seuraavaksi mä tapaan Meeria. Miten sä selittäisit tällaiselle täysin ummikolle pähkinänkuoressa sen, että mitä sä teet? No, Medio on aina myös selvännäkijä, mutta Medio työskentelee henkimaailman kanssa, eli niin sanottujen kuolleiden kanssa, jotka eivät ole kuolleita. Okei. Mikä on kuollut, joka ei ole kuollut? Se kuulostaa jollekin jutulle Game of Thronesista. Sielu siirtyy vaan tonne toiselle tasolle, eli jatkaa elämää. Okei. Fyysinen keho kuolee, mutta sielu ei kuole. Ja sun duuni on sitten toimii niinku linkkinä tässä välissä. Median tarkoituksena on todistaa sitä, että elämä jatkuu kuoleman jälkeen. Okei. Miten sä oot päätynyt tähän? Olit sä pienenä tyttönä sillä, musta tulee media isona, miten? No ei ihan, mutta ehkä näin jälkeenpäin kun miettii sitä omaa itseänsä pienenä, niin ymmärtää, että ehkä on ollut vähän tämmöinen erikoinen ja yksinäinen omalla tavallaan, että aisti asioita. Ja näinhän se äitikin sanoi, että mulla oli aina sellaisia näkymättömiä leikkikavereita, kenen kanssa mä leikin. Eli jollakin lailla ehkä ne energiat on vaan kuulunut siihen elämään, vaikka ei ole ymmärtänyt sitä. Niin, aivan. Surun aika, tietyn kaaoksen aika elämässä. Tällaiset tilanteet on niitä, milloin ihmiset hakeutuu medioiden ja selvännäkijöiden luokse. Joo. Niin eikö se ole kuitenkin semmoinen aika, jossa ihmistä on aika helppo käyttää hyväksi, jossa ihmistä on helppo höynäyttää lupaamalla sille jotain, mitä se tosi paljon haluaa kuulla? Joo, mutta mä sanoisin näin, että jos et sä todellakaan tiedä, mä voin kertoa tämmöisen pienen esimerkin, mikä mulle tapahtui tässä ihan viikko sitten. Puhelin soi maanantai-aamuna 8:30 aikaa ja mietin, että vastaanko, koska ei ollut numeroa näkyvillä. Ja siellä soitti nainen, joka halusi varata sitten aikaa ja aika meni sitten tuonne aika pitkälle ja hän sanoi, että hän on menettänyt läheisensä ja oli kovin surullinen siinä. Ja sitten yhtäkkiä mä vaan tunsin sen energian, kun tää sielu sieltä henkimaailmasta lähestyy. Mä sitten aloin kertomaan, että onko tämä tämmöinen ja tämmöinen henkilö, eli hänen lapsensa oli mennyt henkimaailmaan hyvin nopeasti ja tämä tyttö halusi tulla kertomaan, että kaikki on hyvin, ei mitään hätää. Ja mä kerroin kaiken tämän sitten sille äidille ja mä sanoin, että tämä on tapahtunut tosi nopeasti, että hän on vasta vähän aikaa ollut siellä ja sitten äiti sanoi, että joo eilen. Kun hän kysyi sitä, että kuinka nopeasti sieltä toiselta puolelta voi tulla, niin hän sai sitten saman tien vahvistuksen, että tämmöisiä tapauksia ihan joskus käy, että näin nopeasti tulee. Ja sitten siinä oli vielä niin, että kun tällä tytöllä on ollut aika tämmöinen mahtava huumori, niin hän sanoi äitillensä, että niin, että kun sä niitä hautajaisia sitten suunnittelet, niin mieti sitten vähän, että älä ainakaan sitä heavy-rockia sinne laita. Ja tämä tyttö oli kova heavy-rockin kuuntelija ja tämä äiti rupesi sitten jo nauramaan siinä puhelimessa, kun tämä tyttö antoi tämmöisen vinkin sieltä toiselta puolelta. Eli siinä tuli paljon semmoisia asioita, mitä minä en voinut tietää tästä tytöstä. Toikinhan on yksi asia, joka nousee usein esiin, eli just se, että millä niin sanotusti lähtee todistamaan tällaista. Millä sä pystyt näyttämään ihmiselle sen, että tää on oikeasti aitoa, mitä te teette. Ja toihan on se niinku yleisin varmaan keino. Just se, että välitätte tietoa, mitä ei muuta voi saada. Näin. Ja näin. Ja se mun mielestä se, että se äiti nauro. Silloin mulla tuli niin valtava ihana tunne sinne sydämeen, koska mä tiesin, että siellä oli ihana lohdutus, pieni lohdutuksen tunne, vaikka se asia oli surullinen. Niin, aivan. No miten sitten käytännössä? Niin kun, minkälaista sun duuni sit niin oikeasti on? Jos mä tulisin sulle asiakkaaksi ja mä tuun teille, mitä tapahtuu? Mistä se lähtee käyntiin? No, sä varaat ajan ja sitten me tavataan ja kun sä tulet, niin mä alan kertomaan sulle asioita, mutta se on myöskin vuorovaikutusta, eli jos sulla on jotain kysyttävää, niin sit sä voit kysyä. Okay. Ja joskus käy niin, että asiakkaalla on pitkä lista, mitä hän haluaa kysyä, mutta sitten siinä yhdessäolon aikana niin se kaikki tieto tuleekin jo. Niin, aivan. Et se on kanssa sellainen ihana todiste siitä, että joku muu tietää niitä asioita, enkä minä. Lähteekö se sitten käyntiin siitä, että pitääkö mulla olla, tiedät sä, se joku spesifi homma, mitä mä tuun hakemaan? Vai kun sä puhut sitä, että sitten se vaan lähtee, sä lähdet kertoa asioita. Joo. Minkälaisia asioita sä lähdet kertoa ihmiselle siinä tilanteessa? No se riippuu vähän ihmisestä, että mitä asioita sillä ihmisellä on. Että kyllähän meillä aina ihmiset pohtii niin kuin omaa elämäänsä ja tulevaisuutta ja ehkä menneisyydessä saattaa olla jotain sellaisia asioita, mitä me ollaan mietitty, että tuossa kun puhuttiin sitä, että
on tämmöinen suru, niin kaikilla ei ole niin kuin se suru tässä hetkessä, vaan siellä saattaa olla tämmöinen 80 nainen, joka tulee istuntoon vaan sen takia, että hänellä tolle saattaa olla niin kuin ollut huonot välit, eli esimerkiksi omaan äitiinsä. Ne. Ja sitten kun se äiti tuleekin sieltä henkimaailmasta, niin hän saa vielä käydä läpi ne määrätyt asiat siinä ja sieltä tulee siis semmoinen ihana anteeksianto. Ja, et aina me mennään niin kuin eteenpäin ihmisinä, että se on niin kuin, eihän mä todella tiedä mitä siellä istunnossa tapahtuu. Mutta mun on pakko luottaa siihen, että se tieto on oikea, koska muuten mä en voisi työskennellä, muuten mun oma mieli, ego tulisi sinne matkaan mukaan. Eli silloin mä käyttäisin vaan sitä mun egoa ja intuitiivista puoltani. Tekeekö selvännäkijät niin? Onko sellaisia? Tekee, juu. Okei. Miten toi on mielenkiintoista itse asiassa just toi, että miten sitä reguloidaan, miten sitä pidetään kiinni, että koska tehän olette auttajia, te olette niin kuin tyyppejä, jotka niin kuin psykoterapeutit, jotka käsittelee tosi pahoja tilanteita ihmisten elämissä. Ja heillä on valtava koulutus siihen. Niillä pitää olla paperi, dokumentti, joka sanoo sen, että sä saat kohdella tämän ihmisen aivoja. Nyt, mites teillä? Pitääkö teillä olla jotain tiettyä dokkaria tai onko teillä joku taho, joka valvoo sitä, mitä te puuhaatte? No osa on koulutettu ja itse mäkin on ollut Englannissa ja sitten täällä Suomessa. Eli on se tausta, tavallaan se pohja siellä omassa itsessään. Ja joskus joku asiakas sanoi, että hei, että justiin mun psykoterapeutti sanoi ihan noin samat asiat, mitä sä sanoit. Ja silloin mä ajattelin, että okei, me ollaan ihan sillä samalla energiatasolla, mutta se tieto tulee mulle vaan toista kautta kuin tää henkilö, joka on opetellut. Mutta siihen siis ei ole niin sanotusti ulkopuolesta objektiivista tasoa tai niin kuin lähdettä, joka hallinnoisi teitä, kattoisi teidän perään ja estäisi sellaisia tapauksia, joissa niin kuin tätä käytetään väärin? Ei ole, koska jokaisella ihmisellä on niin kuin kyllä se omalla tavallaan se vapaa tahto toimii tässä elämässä. Mulla tulee kyllä hirveän vahva tunne niin kuin miehen energiasta sun kanssa. Okei. Ihan todella, ehkä semmoinen vähän sun näköinen mies. Saattaa olla vähän pitempi kyllä ollut, kun hän on ollut täällä maan päällä. Ja mulla tulee semmoinen tunne, että kun hän on siirtynyt tuonne toiselle puolelle, niin on ehkä ollut jotain fyysisiä ongelmia niin kuin tämän miehen kehossa. Että mä tunnen pikkasen, niin kuin, että mun hengitys on aika semmoinen vahva omalla tavallaan. Ja mulla on semmoinen tunne, että hän ei ole kyllä niin kuin mennyt hirveän vanhana sinne toiselle puolelle. Ja mulla tuli hirveän painava tunne tänne mun rintakehän alueelle, että on saattanut jopa olla aika semmoinen nopeakin lähtö tämän miehen kanssa. Onko sun isällä veljiä, joka olisi tuolla toisella puolella, tiedäksä? Ei mitään hajoa. Mutta siis mä en ole ikinä tavannut mun isänveliä. Isänvelit ei ole ikinä tavannut mua. Mutta ei se tarkoita sitä, että heitä ei niin, mutta just se, että mä en tiedä. Joo. Voi hyvin olla, kyllä vaan olettaisin. Laulat sä itse? Koska tämän miehen matkassa tulee niinku tämmöinen hyvin vahva musikaalisuus. Okei. Onko sä koskaan miettinyt sitä sun luovuuden puolta, mitä sulla on? No siis mä teen luovaa työtä, mä tykkään tehdä luovia asioita. Sitä äänenkäyttöä, onko sä miettinyt? Mä oon koomikko, mä puhun työkseni. Koska se on, niin se virtaa sinussa todella vahvana. Eli kun me puhuttiin tästä niin kuin median työstä, niin media tuottaa myös sitä iloa, niin mä koen sillä lailla, että sä oot myös semmoinen henkilö, joka tuotat ihmisille iloa. Eli tavallaan niin kuin ajattelet, että se ilon energia, se hoitaa niitä ihmisiä. Näin mä ajattelen, että on erilaisia auttajia täällä maan päällä, niin sä oot omalla tavallaan sä oot auttaja myös. Arvosta sitä työtä, mitä sä teet ihan oikeasti. Vaikka mä kuulen koko ajan tämmöistä hyminää täältä toiselta puolelta, eli tämä mies, joka tulee, niin mä koko ajan niin tunnen sen äänen energian tässä mun rintakehän alueella. Et mä en tiedä, mihin se vielä johtaa sulla, että sä tuut ehkä käyttämään vielä sitä sun äänen energiaa. Et älä ihmettele. Jonain päivänä sä aukaset sellaisen oven ja sä huomaat, että hei, mä oonkin tässä näin. Mikä juttu tää olikaan? Siellä on sitä notkeutta ja vahvuutta ja fyysistä energiaa siellä sun kehossa. Eli et vaikka sä nyt teet tätä työtä, niin siellä tulee vielä tämmöinen uudenlainen vaihe sun elämässä, missä sä käytät vähän uusia elementtejä. Toivottavasti. Se olisi ihan loistavaa. Se olisi kiva, että pääsis testaamaan uusia asioita. Työskenteleekö sä nyt jossain ryhmässä myöskin? Koska tämä mies, joka tuo näitä asioita, hän näyttää mulle tämmöistä ryhmää. Ryhmää, ei mitään tummaihaisia, vaan kaiken näköisiä. Siinä on sekä miehiä että naisia. Okei. Onko teillä joku tämmöinen? Onko nuoria vanhoja? Sekä että tässä on niinku sellainen tunne, niinku joku esitys tai
teatterikappale tai joku tämmönen näin. Mä opiskelen Metropoliassa TV- ja radiopuolen hommia. Me tehdään siellä isoja esiintymisprojekteja koko ajan. Mutta ehkä tämä mies haluaa kertoa nyt sen, että hän tietää, että mihin sä oot menossa ja hän toivoo, että sä oot hyvin avoin niin kuin näille asioille, etkä laita mitään rajoja, vaan enemmänkin niin kuin aukaset oven niille uusille asioille. Että olkoon sitten minkä ikäinen ihminen, niin kuin hän sanoo, niin ei ole mitään väliä, että jos siellä on sydämessä se kipinä siihen työhön, mitä tekee, niin hän on hyvin ylpeä sinusta. Ja mulla on ihan jotenkin sellainen tunne, että kun hän on lähtenyt tuonne toiselle puolelle, niin olisiko se voinut olla jopa vähän niin kuin tämmöinen onnettomuus tai joku tällainen juttu. Niin kuin, eikä näe, että hän olisi mikään hirveän vanha, vaan enemmän niin kuin sanoisin, että 40, ehkä jotain niillä paikkeilla. Mutta jos sä voit sun isältä... Mun on pakko sanoa, että toivotaan, että ei. Tiedät sä toivot, koska niinku, mun tähän tietoon mun faijan niinku ne veljet, joita mä tiedän, että silloin ne oli viimeksi kun mä tsekkasin, ne oli hyvässä hapessa. Joten nyt niinku sormiin ristiin ihan sikana. Miten sitten muut alat, muut aspektit, mitä sä teet? Jos sä otat yhteyttä kuolleisiin, mutta teet sä puhdistuksia, teet sä jotain muita energiahoitoja tai jotain tällaisia näin? Joo, teen energiahoitoja myöskin ja sitten yksi alue on semmoinen, että asiakas saattaa kuulla kotonaan niin kuin askeleita, ääniä, kolinoita. Ja sitten mä käyn siellä kotona vähän tutkimassa asioita, että miten mä voin saada sitten sen hengen sieltä siirtymään valoon ja rakkauteen. Että sehän ei aina tarkoita, että siellä olisi joku kauhea murhaaja kirveen kanssa, ei ollenkaan, vaan monta kertaa me ihmiset ollaan niin vastuuntuntoisia, eli meillä on se syyllisyys, että mulla jäikin ehkä tekemättä täällä maan päällä ollessani jotenkin, tai koti oli aivan ihana, missä mä olen asunut, eli he jääkin sitten vähän siihen maan energiatasoon. No miten ne saa sitten lähtemään sieltä? Minkälainen on porkkana, jolla houkutellaan haamu? No siinä on muutama elementti, eli kynttilää, vettä ja sitten se rukous. Olkoon se sitten omat sanat tai joku opittu rukous, eli tavallaan ohjataan se sielu sinne valoon ja rakkauteen. Ja sitten äänet loppuu ja näin. Ja se toimii? Se toimii ihan oikeasti. Okei. Joo. Pistäkää mieleen, jos kuuluu ripirapi ääniä kämpiltä, niin tiedätte kelle soittaa.